Hunajata sulle. Soi viulu. No niin, tervetuloa Turkuun taas takasuoran paria. Niin kuin biisistä voi päätellä, niin eilen oltiin kattoo jääkiekkopeliä ja Pata kyllä kuittas 1-2, mutta ei se mitään. Häkis oli 5800 ihmistä ja hieno fiilis ja menneellä viikolla käytiin Raumaalla. Raumaalla käytiin siinä kattoo Espoo lukkopeli, niin ei ollut kuin 3000 ihmistä. Että kyllä meillä sentään on vielä hieno halli täällä Turussa. Ja niin on myös Rapiret. Okei. Mä kävin kerran Ruotsi-Suomi maaottelussa, siellä oli 50 000 ihmistä melkein. Niin 50 000. Silloin joskus... Niin, silloin aikaan ollut. Ei, mutta Ruotsi-Suomi maaottelu käydään yleisurheilussa. Niin jo. Joo, niin Me ei oltu synnyttykään silloin. Ette te ollut syntynyt. Mä oon kuitenkin ylpeä Turku-hallista ja se on sentään hieno jääkiekkohalli, että vaikka sinne tulisi New York Rangersi pelaamaan, niin hyvin käy. Joo, ja kehtaa Vaikka tuoda tulisi Karita Espoo. Mattila laulamaan, niin... Nimenomaan. Se on muuten oikeesti hienompi halleja, mitä Suomessa on, vaikka sitä No niin, aletaan puhua Nyt on hevos. 9.12. on Metsämäessä taas D4-peli ja vihje, jolla on koitettu laatia ja joulukin lähestyy ja onko tässä oltu kilttejä, olisiko Sako joulupukilta tänään kukaan mitään? Mitä te siitä mieltä ootte? Sais nyt T4-voito ensimmäinen. Niin T4, siellä oli vähän realistista. Onko Simo, mitä sä oot joulupukilta pyynnä? Uuden mehiläisverko ensi kesäksi? Minkä verkoa? Vai mehil? Mikä siinä on semmonen, kun niitä mehiläiskoppeja tutkitaan? Ei, kun se on mun päällä se verko. Niin, onko se Niin. uusi vai Ei. villasukat vai? Ei, kun mä annan sen rikkinäisen sulle ja siitä pääsee Eikö sä tiedä, kuinka käy, jos käyttää rikkinäistä? Puhuiko sä Joo, puhuitte tiedä. kukka ja Ei, mehiläinen? toi ei tiedä. Kukka ja mehiläinen, vai mistä? No niin, joo. Tähän tää taas meni. Tähän Niin. tää taas meni. Joo, mutta ei kyllä Joo. se varmaan ihan hyvä on. Käytä sä mehiläistä vaan. Joo. Onks Yrki joulupukki, tuleeko käymään Paraisilla? No mä en niitä mehiläisiä tarvitse, mutta kyllä mä joulupukki kovin odotan ja... Turhaan saat odottaa. Turha vai? Black Horsen kalsarit. Nimenomaan. Onks bokserimalli vai semmonen... Se balosauki. Niin. Semmonen malli. No niin. No niin, ruvetaan puhua hevosesta. Selvä. Se on laji, jonka säkin taidat vähän No niin, V4 avauskohde ja siihen sit ympyröintejä, näkemyksiä ja vinkkejä, antaa tulla vaan. No ensimmäinen lähtö on mun mielestä todella hankalan näköinen. Et ensin kun mä katsoin, niin mä ajattelin, että sen voi voittaa. Edelleenkin se voi voittaa ehkä kuka vaan tosta, mutta sitten mä päädyin kuitenkin 2, eli toi 7 Wind Farming. Mä olen saanut sit hirveästi kehui muutenkin, kun mä veikkasin sitä täällä Turussa. Silloin kerran kun meillä oli, niin mulla oli lapuli ja mä sain siitä tosi paljon mainetta ja kunniaa, niin mä ajattelin, että se täytyy olla lapulla nyttenkin. Niin jo. Joo. Ja sitten Greedy SJ, niin se on mulla toisena, että siellä on aika helppo tuossa kyttäällä, mitä muut tekee ja ehkä se voittaa, mutta kyllä Wind Farming silti voi, koska tämä lähtö ei ole mun mielestä niinku, tai jokainen kun tässä katsoo, niin tämä ei ole varmaan kenellekään niin sanotusti kuva lähtö. Simo. Sitten Simolle ääni. Joo. Hiljainen ääni. Lähtö on hyvin hankala, niin kuin Jyrki sanoi. Tässä on ensinnäkin tämä Asko Hyvönen, Enzo Vip. Tämä oli Stefanin tipsi tässä muutama kierros sitten, mutta ei oikein onnistunut. Mutta mä pistin tähän tämän Greedy SJ varmaksi. Siellä on Mika Forssi ja hyvä sijoitus ollut viimeksi Predator Aikkonin jälkeen, kun se on tällä hetkellä aivan huippuhevonen. Ja en tiedä, voittaako se tätä, mutta kun mä en tähän keksi mitään muitakaan. Chocolata ottaa keulat todennäköisesti ja sitten Volume Hoss oli suht koht hyvä viimeksi lähdössä, jonka voitti Moilanen sillä, mikä se nyt on se Vinchongslav. Niin, Vinchonglavilla voitti ja tää kiri hyvin loppua, todella hyvin tuli loppua, mutta ei päässyt kolmanneksi, mutta tämä 8 rata ilmeisesti estää vielä tällä kierroksella sen voiton, mutta Volume Hossi on
tulossa. Selvä. Viiltävä analyysi oli siinä ja sitten Olli. Joo, mä laitoin kyllä varmaksi ton Greedy SJ, että se on juossut kovemmissa lähdöissä kuin nämä muut. Että viime lähtöön toinen ylivoimaisen Predator Iconin jälkeen, niin kyllä Greedy SJ:n pitäisi tää lähtö voittaa. Alright. Ja sitten tietenkin yksi huomio, että onneksi olkoon Olli Koivunen ura ensimmäinen V75-voitto takasuora onnittelu. Joo, onneksi olkoon. Kiitos. Oliko se ensimmäinen se? Oli, kiitos. Ai jaa. Kiitos. Sulla on niitä voittoja tullut niin kauheasti. Ja terveisiä myöskin valmentaja Tiia Kaihtela, erinomaista työtä. Hevonen on ollut Niin koko vuoden hyvässä kunnossa. ja sitten vielä ei se, että hän voitti sen, vaan millä esityksellä hän voitti sen. Niin hevonen Siis vai on- kuski? Ollin työskentely on aivan ensikertaisen. Vaikka hän väitti saaneensa 180 euroa Oli just sakkoa, niin mä sanoin, tyyli maksaa. Niin. tuomari. Hei, tyyli maksaa Niin kaupassakin, jos sä ostat Malboro Tyyli. paidan, niin se maksaa. Niin ja kyllä se... Tuomarit ei vielä oikein osaa suhtautua Ei, tähän ei. jenkikärryllä ajamiseen. Mä luulen, Ei, että siinä se, on... ne on vähän- niinku, mä haluan sitä nyt vaan, mä oon yleensä ollut, kun mä oon huomannut sen, että mitä vähempi niitten tuomareitten kanssa on niinku yhteydessä, niin sitä vähempi saat sakkoja. Mä oon saanut ajotavasta sitten viimeksi joskus, sanotaan syyskuussa. Ja sä työskentelet siellä niin paljon, että nämä tuomarit voi tehdä Mun mielestä vääriä. niinku hauska jotenkin, että Simo ja monet katsojat sanoo, että se on hieno katsoa sitä, kun nojaat taaksepäin tai jotain. Niin, ja kun Ja sä kun mä 3 taistelet siitä voitosta. Koski Ajovitsan Joo. 3 kertaa viimeisen 500 metriä aikaa hevoseen, niin en mä tiedä mikä on se kielletty ajotapa ja mikä ei, että monta lähtöä on samalla tavalla eikä sakkoa ollenkaan ja sit yhtäkkiä 180 sakkoa, niin kyllä jotain niinku linjaa pitäisi niittenkin touhuissa olla. Kun... Joo, mutta älä nyt rupea arvostelemaan. Joo. Mutta antaa semmoisen linjan kuitenkin ottaa, että pääasiallinen antaa tarkoitus sulle- takasuora Hei, onnitteli joo, joka kyllä, keskavisvoiton. kyllä, Ja se kyllä. oli hienoa, että se tuli. Joo, mutta mä Joo. sanon vielä tänne, että mä sain Forssassa sitten, mä korjaan, että mä sain Forssassa edeltävän, eli perjantaina, mä sain silloin sakkoa Forssasta. Ja se oli esimerkiksi se oli jo aiheellinen, että ei niistä tarvi valittaa silloin kun ne on aiheellisia, mutta kun monesti ne on myös niitä, että ne on aiheettomia ne sakot. Mm. Se oli, Kun ne on ihan yössä ja tornis laput sille. Niin se oli aika hienoa, kun mä olin tuossa katsomassa tuossa Totohallissa, eli katseltiin vähän takaviistosta ja sitten semmonen eläkkeellä oleva palomies niin sanois heti, että tasapäinjuoksu. Ja mä, millä helvetillä sä sitä mukaan näet täältä, että oliko se tasapäinjuoksu? On ihan selvä. Mä sitten katsotaan ja mä menin ulos ja ne kuulutti tasapäinjuoksu ja menin kyllä palomiestä kehumaan, että on sulla pikkasen hyvä näkö. Joo. Joo. Silloin oli tieto. No oli tieto, todella tieto. Ai, se on huolestuttavaa, kun etukäteen jo tietoa. Selvä. Kyllä me sit mennään eteenpäin Joo, toiseen joo, veneen kohteeseen. joo. Ja siinä on semmonen kans 7000 ryhmä ja itse olen ajanut tuon Luka Millerin. Mä ajon sillä tossa yhden lähdön. En menestynyt, mutta hevonen oli ainakin mun käteen jotenkin semmonen, että mun mielestä voisi tämmöisen 7000 ryhmissä väheksymättä vastusta, aikataulua, maantieteellistä sijaintia ja mitä muutakaan, niin mun mielestä ihan hyvä hevonen tämmöiseen lähtöön, mutta teilläkään ei oo ku Ollil on se, että Simo ja Jyrkikään ei luota yhtään. Et onko te nyt lukenut tätä ohjelmaa? Ei ihan mä nyt sanonut, että ei yhtään. Sä käytät ihmeellisiä sanoja, mutta mun mielestä 2 todennäköistä voittajaa on ennen kuin Luka Miller. Selvä. Mitkä ne on? Sano vielä ääneen niin. No se on 1 ja 11 ja tässä muistan Iivari Ingvesin sanoneen ohjelmassa, jota mä en kyllä kellottanut, mutta hän sanoi, että se tuli 12 puolta oliko se toi Helsingin startti. Muistanko hän siinä ohjelmassa sanoi. Ja nyt sinne hyppää Mika Fors, niin taitaa tulla 2 ensimmäistä T4 voittoa Mika Fors. Selvä. No. Simo on ottanut liikaa aamumurosta Forsmuroa, mutta nyt on Jyrki Filatov. No mulla on ihan samat kuin Simollakin 1 ja 11 ja Simohan sen jo kertoi vähän miten tää lähtö tulee menemään. On siinä nyt muutama muukin hyvä hevonen, mutta kyllä mäkin kanssa näillä 2 meinasin pärjätä ja Simo nyt näyttää olevan ihan Forssin miehiä. Joo. Olli, lyö sä vähän kiilaa tähän touhuun. Joo, mä oon ottanut tää ykkösen Laurilas Denettori, että se voitti helposti Teivossa ja se pitää olla lapulla mukaan. 9 Luka Milleri, totta kai Ullalla on monesti sillä, että kun hevoset tulee tauot, niin ne alkaa hetken päästä sit pärjääkin ja pärjää vähän niinku isosti
ainakin tähän Turun mittakaavaan, että Luka Milleri on ihan hyvä paikka tosta, niin saattaa sieltä vaikka pärjätä, ja Rampelo on totta kai, Simo siitä pitikin jo semmoista esitellä. Yes. Ne maltti. Hieno ja eteenpäin. Sitten on kolmas kohde ja Suomenhevoskohde. Ja. Mites tässä on. Eikä tässä muuta kuin vaan vaikka Jyrki aloittaa sieltä. No, tässähän on hyviä hevosia. Toi Diori on hyvä hevonen. Viimeksi oli muistaakseni Keulas, mutta siinä mahtoiko se laukata siinä sit lyötynä, että se oli vähän pettymys, se tartti mulle, mutta nyt sitä on varmaan, kyllä se täytyy tikis olla, koska se on ilmoitettu. Ja Ekulius, muistan sen oikein tosi hyvänä hevosena. Nurmion Taistosen kanssa on ajellut, mutta että nythän siinä on Tupamäki takana ja ykkönen alla, että kyllä se on pakko olla lapulla, se on hyvä hevonen. Ja no sit toi Holari, aina on sanottu, että se laukkaa, pärjäisi kun menisi raviin. Ja nyt siinä näyttäisi ainakin ton viimeisten tarttien perusteella, niin siellä ei nyt X-merkintöjä ole ja sijatkin on ihan hyviä ja ajat on hyviä ja mun mielestä siellä täytyy ilman muuta olla lapulla, että ja sitten toi 10 aikakiho oli viimeksi oikein hyvä. Okei. Sitten Simo, tässä Forssia ajat tässä Simo ollenkaan. Sä Ei. oikein yhtään Ai niin, ja mulla unohtus toi 8 taikakuu. Okei, taikakuu Joo. vielä. Tässä ei ole Simo ollenkaan, Fogelle ei ole tässä nyt. Ei ole, ja sen takia tämä onkin vaikea lähtö. Niin Diori ilmeisesti nappaa tässä keulat. Se on muuten hyvä hevonen Diori siis. Joo, mä se tiedän se on sen. nyt ollut niinku huonosti mennyt, mutta sehän meni jossain vaiheessa niinku ihan älyttömästi. Mä oon kyllä sitä mieltä, että ei se Diori välttämättä keulauta, jos siinä on Laurina Aamore Laurilla turivis. Aamurilla. No katsotaan, niin. No, katsotaan, no. kuin tässä käy. Katsotaan. Mutta Diori on ainakin nopea tuosta. On joo, on. Mutta se on nyt viime aikoina ollut mun mielestä pettymys suoraan sanoen. Tossakin kun se on hyvin alas ollut pelattuna, ei se vaan ole loppuun asti tullut. Mutta ehkä Esa saa sen nyt sitten tulemaan, kun tämä ei nyt kauhean tasokas lähtö on muutenkaan. Mä oon eri mieltä sun kanssa. Ai jaa. Niin, jos tässä olisi Merraniemen, niin mä tietäisin kyllä, mikä tämä voi Ei olla. se nyt tohon mahtuisi. Kato nyt, mihin se on rajoitettu. Saakeli. No ei tietenkään. Sua Niin. tietysti harmittaa, kun se ei voittanut viimeksi. No totta kai. No, mut se oli. Ja mähän melkein sanoinkin, miksei se voita, kun niitä alkoi tulee niitä Ei. selityksiä, että miksei edellisen kerralla. Ei, tiedätkö Se on yleensä, kun tiedätkö sä, mitä Antti sanoi? No, Että hän teki pienen virhe. mikä No. se oli? No kun hän ei oikein arvostanut, että se voisi tulla sieltä, se ketä sen sitten voitti, se Tejas, että hän ei niinku laskenut sen varan ja ajoi vähän niinku alta pois. Jättikö se vetämättäkin jotain? En mä tiedä, se Ei. vetämättä, mutta että tavallaan olisi voinut ehkä pikkasen pitää siellä kurvissa pidempään ja sitten Tejas ei ehkä olisi kerinyt, mutta et kyllähän Ei oli hevosen tyytyväinen ja kyllä mäkin olin, vaikka ei voitto tullutkaan. Joo, Joo, ei se toi on ei hyvin inhimillistä. Siis mä ymmärrän tuonne, että Antti katsoo tämmönen Monteen hevonen suunnilleen. En mäkin, Joo. ois mäkin ajanut Niin. alta pois siinä kohtaa. Niin, En niin, mäkään niin, olisi ikinä niin, uskonut. joo. Kyllä, mäkin uskon tähän näin. Mutta kuitenkin jäi toiseksi sitten. Mä sanon mitään. Ei. Lohdutuspalkinto. Joo. Simu on viha. No niin, Mutta hänellä on kaikki tässä, ettei me... Joo, Onko hän kaikki? On, ettei me ohi nyt. Joo, ettei. Kai tässä ollut mikään. Täällä on Matti Ai Lehti, ja niin. mä huomaan nyt, että Tähtiroomea ja että kyllä tästä muutama voisi jättää pois mutta kun mulla oli muuten niin Joo. harvas noita Kiitos startteja, Simo, sulla on kaikki tässä, sulla on tää kiinni, varmasti. No Ja niin. Olli. Mä otin tähän kohtaan. Onnittele jo. Joo, etukäteen. onnittele, onneksi olkoon Simo, kolmas kohde kiinni. Aika tietämys. On. Tää on sitä oikein vihjaa ja Noniin, tietäväisyyttä. Olli. Mä otin tähän kakkosen Diorin, vitosen Laurila Aamurin ja 10 aikakiho, että tästä tulee mielenkiintoinen tästä lähtökiihdytyksestä, kun Laurila Aamur kuitenkin lähtee lujaa ja miten Seppa sen kanssa haluaa ajaa. Sitten aikakiho voittanut viimeksi 6-5 lähdön, niin se ei ole mikään helppo homma niitä lähtöjä voittaa, niin se pitää olla kans peleissä mukaan. Joo, mutta ei silläkään Yes. Alvaris niitä voittoja tule. All right. Sitten on päätöskohde vielä.
päätöskohde ja Singing Soul, Sari Tammisen hevonen pois. Ja olisi kiva, kun Sari Tammisen hevonenkin pääsi starttaamaan. Kyllä Kovi on tehnyt töitä ja koittanut hevosen kaikki eteen tehdä, mutta jotenkin tää vastustaa. Et sit kun se alkaa vastustaa, niin se on tällaista, että toivotaan nyt, että Sari Tamminenkin pääsee niinku löytää sen oikein sävelen ja pääsee starttaan. Ei tää nyt ihan huono hevonen Singing Soulia. Se oli hyvin sanottu, siinä on niinku tommoista sanaillinen. Löytää oikean sävelen Niin. ja hevonen on Singing Soul. Singing Soul. Ei muuta kuin eteenpäin ja sitten vaan Jyrkin vihjeet. No, mulla on tässä muutama, ja tuossa hetki sitten kyselin tältä eläkkeellä olevasta palomieheltä Jarmo Virtaselta, että pistetäänkö Diluukka varmaksi, mutta ei kuulemma Ei se ollut huono, se oli aika hyvä se viimeksi. oli mun mielestä hyvä. Oli. Kato, 1,5 vuoden tauolta Juu. ja oli noin hyvä ja sen takia, mutta hän sanoi, että ei hän nyt satsaa lähtöä, mutta varmaan juksas. Ja mutta en sit laittanut varmaksi kerran, en saanut lupa. Semmoinen huomio, että se ainakin itse sanoi, kun ajettiin koelähtöä, tosiaan ajettiin, tultiin tuolta pois, niin sanoi, että kostee keli ja kurkkuoperaatio on tehty, niin se ei ainakaan ole hyvä. Et jos on oikein kostea ja märkä keli, niin Just. ehkä pikkusen dilukaa vastaan. Joo, ja ensi viikolla kyllä ainakin mitä Saattaa mä olla katson, vähän saattaa olla, kosteet kelit, joo. No mutta joka tapauksessa niin mulla on lapulla sit sen takia että Benito Kivitsov, mikä sitten voitti silloin siellä, ja sitten Janne Ulmas on kovas lyönnissä, Flash of Genius laitin lapulle, ja Golda Matador Teivainen hyvästä paikasta, ja sitten tosiaan tää Diluukka, ja no sitten tietenkin just onniteltiin 75-voittajaa, niin Kair Pannokki. Ei sovi unohtaa sitä. Niin. Sitten Simo. Joo, Kaarbannokko vähän nyt huonoa paikalla, mutta kuitenkin mäkin pistin sen lapulle. Mä huomaan tässä, että olisi voinut ton 10 laittaa siellä. Eikä nyt Niin, hyvänen ei, aika, ai eikä nyt Mika Vos. hyvänen aika lähtöradoilla voidaan aina tappaa hevonen pois tai lisätä hevonen tai jos Poke Eikö tai siellä- Torvisen Hane ajaa, niin voidaan lisätä tai ottaa Jämsä pois. Mafia Väitän sä tai- ravipelaamisessa jotain muitakin sääntöjä kuin lähtöraat ja Hane, Torvinen ja Mika Fors. Kyllä, pitää paikkansa. Mutta siitä huolimatta mä pidän oman pääni näissä asioissa. Et nyt mä vasta huomaan, että Mika Forssi ajaa Blue Hills Thunderia, niin mä olisin sen. Blue Hills. Jos, Mut mä en- nyt hän vasta huomaa. Kun tää, Mistä Tää Forssi ohjelma tykkää, saatiin mistä annoksesta se tykkää niinku ravintolaisesta? Sitä niinku tarjoilee, mikä pihvi se on? siis puhutaanko me asiaa vai aletaanko me No niin, kuuntelemaan no niin. näitä Stefania? No joo, mutta se on musta makkara, mä tiedän. No niin. Joo. No Benito Kivitsov oli hyvä viimeksi. Sai kyllä hyvän paikan sieltä, että oli niin kuin melkein velvoitettu siitä paikasta voittamaan. Flash of Genius tuli kolmanneksi, hävisi sen toisen sijansa, että Kalle Korveteli ja Kalle, Prince joo. Lassi. joo, Kalle Korvet tuli kasiradalta ja voitti. Ja muistaakseni se oli Mika Fors, joka ajoi sitä hevosta. Entinen Raivio hevonen. Pitääkö me, otetaan me Porsche numero, niin sä voit alkaa soittaa sillä ja lähettää. Golda, niin mutta te voisitte muutkin soittaa, jos te teette jotain vihjeriä. Niin kun sä voisitte saada joskus kiinni. No niin. No Golda Matador oli viimeksi mun mielestä vaisu. Mä pelasin sitä viimeksi ja ei oikein maistu. Nyt tällä hetkellä kyllä sen hevosen kunto. Sitten tämä Diluukka oli hyvin positiivinen esitys, vaikka keulasta antoikin periksi, 2 hevosta tuli ohi, toi Benito Kivitsov ja mikä se toinen oli? No kuitenkin se jäi kolmanneksi, mutta hevonen oli ihan hyvä. Mutta ei saa nyt alkaa sitä liikaa kehua, ettei Pokka saa liikoja paineita sitten tästä mahdollisesta menestymisestä. Kyllä Pokkasa täytyy saada tehdä työt ihan täysin rauhassa ilman, ettei mennä kyselemään häneltä, Ei. voitaksää tai jotain tähän. Eihän me nyt paineita luoda. Kyllä. Ei. Hän on kuitenkin vielä, Ja nuori poika vai? ei kun tämmöinen suhtkot amatööri näiden ammattilaisten joukossa, että ajaa niin harvoin, että niitä tulee sitten, kun siihen syntyy semmoista pientä odotusarvoa tähän koko juttuun, niin sitten tulee vähän virheitä tehtyä. Mä oon sitä mieltä, Eikä se Pokka ihan ja... amatööri. Ei, mä oon sitä 50 mieltä... vuotta tehnyt hevoshommia. Niin, ja Pokka on hyvä ajamaan. Pokka on hyvä ajamaan mun mielestä. No joo. Hyvä. No niin, sit Olli. Ja sitten Olli
Eikö sulla on vielä, joo, joo. Kärvänök otetaan nyt tuolta Totta kai 75 ihan sen takia, että Olli Koivunen ajaa, vaikka onkin paikka 8. Mutta Olli on Mika Forssin lisäksi mun suosikkikuskeja. Hyvä, kun mä oon jonkun suosikki. No niin. Olli. Joo, mä otin tää 1 Benito Kivitsov, 2 Flash of Genius ja 8 Karpannokki. Toi Benito Kivitsov voitti tiistain Teivossa ja Flash of Genius tuli kyllä hyvin loppuun. Ja nyt on niin hyvä paikka, että Janne saattaa tosta saada jonkun oikein pirun hyvän juoksun ja siitä lopusta näyttää kaikista ohi tai ei tiedä mitä se Porimies oikein meinaa tehdä. Ja Karpannokki nyt mun mielestä niin kun juoksu onnistuisi edes vähän, että ei jäätäis mihinkään 8 ulos, niin kyllä sen tämmönen lähtö pitäisi voittaa. Et nää on muut on niinku, tää on Karpannokka mun ykkösmerkki. Jep. Siinä oliko ne niin Ollinen sun lainit tähän päätökseen? Siinä oli mun kaikki läpät. Ei kai tässä mitään muuta näin takasuora tällä kertaa ja koitetaan nyt saada jotain kiinni ja onks vielä jotain mielessä mitä vois? No sen verran ainakin, että niistä meidän viime raveista, kun meillä oli taustalla ne peruutetut ravit ja nyt oli viimeksi nämä 75 ravit, niin ne oli kyllä älyttömän hienot ravit. Siis mä tarkoitan urheilullisesti sillä tavalla, että oli paljon semmosia tasaisia, hienoja, hyviä kamppailuja. Et sanotaan, että ehkä ne, ketkä ensimmäistäkin kertaa tuli raveihin, niin varmaan sai niinku elämyksiä. Et ne oli, mun mielestä ne oli todella hienot ravit. Ja rata oli aivan viimeisempä. Rata oli Sen mäkin haluan sanoa, että mä en oo ikinä ajanut niin hyvää radaa, mitä oli, että oon mäkin ajanut Sulvallas ja aika monessa paikkaa, mutta en mä oo missään ajanut näin hyvää. Oli todella hyvä. Aivan järjettömän. Vaikka oli huono, tuli korjattua se viime on, mutta mä sanoin, että jollei pysty ajaa ilman kenkiä, niin nyt olisi ja voi ajaa. voinut ajaa vaikka miten tykkäs, että olisi niin kyllä hyvä. mä kävin tää muutaman kerran, niin kyllä tätä tampattiin tätä rataa. Täällä oli jatkuvasti jonkunnäköinen aura tai kuorma-auto kiertämässä tuolta tätä rataa. Että kyllä sen eteen oli tehty paljon. Oli. Tehtiin töitä tosi paljon. Propsit kaikille. Hyvä. Kiitoksia. Takasuora kiittää ja palataan taas seuraaviin Turun T4 raveihin. Kiitti. Kiitos.